Hyvää iltaa Tampere ja Yölinja! Biisin nimi on My Money Back! Biisi on sitten hiukka nopeampaa. Biisin nimi on Get on the Floor and Fly. I don't calculate the things that'll be a pain. Out of here, but man's gonna do it again. What have I been? I've been lazy, spinny, see. But I ain't no god, no king, no ghost, no knight. There ain't no ghost to play. Get on the floor. If you don't understand, tell me why you are so bad. Thank you.
Ja seuraavana sitten vähän hitaampi biisi. Biisin nimi on Hibernation. The sea was summoning right above. All I'm doing going on alone. The feel me, baby, it's getting cold. The can be right, be done and go. It just ain't like it used to be. Frost is taking a man of me. But I ain't say I'm leaving you. He ain't say what I'm gonna do. I'm gonna go to meininkiä. Ja seuraava biisi on taas semmonen iloinen juomalaulu. Biisi on nimeltään Give Me Back Wine, Women and Song. You see me get a big bottle of wine. Let it pass the time, let it pass the time. But those days. Let me be true.
Tere, se oli Playmate tuolta Sodankylästä. Playmate tulee jonkun ajan päästä tähän
klubin puolelle tullikamarille haastateltavaksi, mutta ensin meillä on tässä Marko ja Missing Parts, jolla oli kunnia aloittaa tämä konsertti. Markoa tuossa me jo Teron kanssa vähän kiusattiin lähetyksen alussa, että Marko ja hänen taustayhtiönsä. Nyt tässä on näitä muita jätkiä paikalla, niin ne vois nyt kertoa, mikä on todellinen tilanne. Kysy nyt vaan Markot, ei me mitään. Siis kyllä me ollaan taustabändi. Vai mitä? Rahasta. Mut kuitenkin puhetaitoisia ja porukkaa muutenkin on. Ja tämähän on kyllä niin tunnettu, rahasta puhuu. Rahasta puhuu ja tunnettu tilanne, että viimeisimmän Marko ja Missing Parts EP:n, maxi-singlen tai mikä se nyt onkaan, niin kannessa on Marko yksin. Et ilmeisesti Marko on valinnut sen kannenkin, että... Niin. Näin ei kävi. Niin. Ei. Herranen kysyttikö aika. Kysyttikö ei. Entä ans? Ei. Ei multa mitään kysynyt. Ei se paljon kysynyt. Joo. Ja sitten ehkä bändi, mutta niin kuin tämä nimi lyhenee sitten, että se on levyn kannessakin seuraavan kerran pelkästään Marko. Todennäköisesti kyllä. Mä olisi ihme, jos olisi jotain muuta, jos vielä pystytään. Mutta ehkä tässä vielä. Toivossa on hyvä elämä. On syntymäpäivät tulos, me yritetään kovasti hoitaa hommaa. Miten teillä keikkaliksat jaetaan? 80-20. Mitkä keikkaliksat? Siis nämä mahdolliset, jotka tulevaisuudessa ehkä tulee? Paljon sinulla? Mä sain nyt tästä keikasta tämmöis. Niin. Marko sai sitten. No, Markon taas kerrota kaivomaan. No, ihan oikeasti sanottuna, niin mitä kuuluu?